vastaan numerolla 16. Yhdysvaltain parin vetää todella hyvin. Omi jaloin nousee vielä sieltä ja katsotaan miten nopeasti sellaatio on todennut. Tämä on kuule tämmöisen tällä hetkellä niin huippuvauhti. Sehän ei ole mennyt kuin puolisen minuuttia nyt ja ensimmäinen kurva istelee erittäin hyvästi. Ja aikaa meni vasta 36 sekuntia ja Yhdysvaltain pari vetää todella kovaa kyytiä. Eli Storey. Hän käännä Storey. Nyt katsotaan, nyt tulee kova aika. Siinä on kyllä jälkin päällä tekee. Kyllä, vielä mahtuu, loistavasti mahtuu vielä. Ja kärkiaika on tulossa. Voi rehveli. Voi että sanoisin minä, että Oi. siihen rauhallisesti tapahtuu viimeisen kuivaisteen äärettömän ihanasti tulee. Mitä dramatiikkaa, varma kärkiaika menee. Kisat on vähän tämmöisiä. Annetaanko